Pyörän ketju katkee kesken lenkin, mitä on tehtävissä? No, katsotaan. Niin, morjesta. Ketjun katkeminen pyörälenkillä ei ole millään lailla joka päivästä. Mä oon 3 kertaa ollut itse todistamassa tämmöistä tapahtumaa. Kerran niin kävi itsellä ja 2 kertaa mä oon ollut porukassa, jossa jollakulta on ketju mennyt poikki. Ja kaikissa näissä 3 tapauksesta matka pääsi jatkumaan näillä keinoilla, mikä tällä videolla katsotaan. Syitä, miksi näin voi käydä, voi olla tietysti, että sä ajat sen ketjun liian loppuun niin sanotusti, että se ketju vaan niin kuin kuluu niin paljon, että jossain vaiheessa se antaa periksi. Silloin se menee näin niin kuin tässä esimerkissä, että sieltä vaan jokin linkki menee poikki ja ketju katkeaa. Se voi toki antaa periksi ketjulukostakin, joka on tietysti kaikki helpoin tapaus korjata. Sitten vaan vaihdetaan siihen kohtaan uusi ketjulukko ja matka jatkuu. Se voi johtua myös pyörästä, että vaihtajien säädöt taikka joku tonnin pielessä, että se ketju pääsee semmoiseen paikkaan, mihin se ei kuulu ja runtaantuu johonkin vaihtajan väliin tai rataspakan ja pinnojen väliin ja niin edespäin. Pahimmassa tapauksessa tietysti voi olla, että siinä menee koko vaihtaja samassa rytäkässä, mutta aika usein se ketju jollain lailla vaan vaurioituu. No jotta sä voit tällä asialla jotain tehdä, niin sun pitää tietysti hieman olla kaukaa viisas, esimerkiksi katselemalla mun videoita, jossa mä oon näyttänyt, mitä satulalaukun varusteisiin kuuluu. Ja tätä tilannetta varten sieltä pitäisi löytyä ketjulukko, siihen sun ketjuus, monitoimityökalu, josta löytyy ketjutyökalu. Sitten jos haluaa oikein mukavuutta vielä asennukseen, niin tämmönen rautalangasta tehty ketjupidi ja hanskat, et sotke käsiä selle, et oot tehnyt niin. Eli idea on se, että me yhdistetään toi ketjun katkennut kohta niin tällä ylimääräisellä ketjulukolla, mutta me ei sitä yleensä pystytä tekemään, ellei meillä ole ketjutyökalua, jolloin me poistetaan tästä ketjun päästä nämä risat lenkin osat, jotka on sen vaurion jäljiltä siihen jäänyt. Niin kuin tälläkin kertaa. Ei nämä työkaluna mitään kaikkein kätevämpiä nämä matkatyökalut on, mutta näillä pystyy tekemään sen homman. Eli tämä ketjun pää meillä on sellainen, että me voidaan liittää siihen toi ketjulukkomme suoraan. Mutta tämä toinen, kun on mennyt vallan niin kuin irti poikki toi toinen lenkin osa, niin tämä meidän täytyy tästä poistaa, jotta me sitten voidaan nämä päät yhdistää tuolla meidän ketjulukolla. Eli suomeksi sanottuna meidän pitää työntää toi tappi tuosta pois, että me saadaan sitten se lukkomme siihen kohtaan ja kiristetään tuohon ja siitä sitten väännetään. Nyt lähti ensimmäisestä levystä ja nyt toisesta. Eli nyt meillä on siinä puhdas ketjunpää, mikä me voidaan ketjulukolla liittää toiseen, kun me saatiin nämä romut sieltä pois välistä. Mutta ihan vielä tämä ketju ei ole asennusvalmis, nimittäin monesti niihin jää tämmöisiä jäykkiä pätkiä. Jos se on joutunut vähän väkivalloisia kulkea jossain vaihteessa ja muussa, niin sinne saattaa tulla semmoisia sivuttaisvoimia, jotka tekee sitten ketjuun tämmöisen. Ja tämähän nyt ei sitten toimi siinä pyörän ketjussa. Jos se on mennyt ihan niin kuin vinkkeliin, niin siitä ei saa ajokelpoista ketjua. Mutta tämmöinen pieni jäykkyys jossain linkeissä niin taivuttelee vaan tätä ketjua niin kuin sivuttaissuunnassa, herkistelee, eli siihen suuntaan, mikä ketjun ei pitäisi normaalisti taipua, niin vääntelee vaan, niin on se vieläkin jäykempi. Se sitten alkaa pikkuhiljaa sitten antaa sen verran periksi, että me saadaan siitä toimintakelpoinen ketju. Ja sitten kun me ruvetaan valmistelemaan sitä ketjun takaisinlaittoa tuohon pyörään, niin se kun on ihan ajossa sitten pudonnut, niin meillä on joku ihan random vaihde siellä päällä. Ja nythän me voidaankin ihan helposti tässä vaan napsutella toi vaihtaja pienimmälle rattalle, kun ei ole sitä ketjua tuolla ongelmana. Molemmista päästä pikkuratas päälle, niin silloin se ketju on vähiten jännityksessä. Ja sitten tuosta vaihteesta itsestään kitkakytkin pois päältä, jos sellainen siinä on. Sitten vaan kun me tiedetään, että se on molemmista päästä pikkurattaiden kohdalla se vaihtaja, niin lähdetään asentamaan eli tuolta tonne kohtaan. Ja tässähän on hyvä mahdollisuus vielä pojottaa se väärin, eli tuossa kohtaa on toi metallilirpake, niin sen oikealta puolella. Näin, nyt se putosi tuolta eturattaalta.
Ja tässä vaiheessa nyt tulee sitten tämä meidän bonustyökalu arvoonsa, eli laitetaan tuosta ketju pingotukseen valmiiksi, niin me voidaan rauhassa sitten liittää näihin päihin ne ketjulukon puoliskot. Eli toinen puoli tuohon ja vastapuoli tonne ja sitten ne laitetaan kohdakkain. Ja päästetään tämä meidän kiristys pois. Eli tuo ketjulukkohan ei ole vielä niin kuin lukittu paikallaan, se on vasta tuossa huulilla ja normaalisti se pitäisi niillä ketjulukopihdellä sitten nykästä niin kuin lukkoon, mutta kun meillä ei nyt semmoista täällä maastossa on, niin pyöritetään se ketju siten, että se lukko on täällä yläpuolella ja jarrupohja ja painetaan polkemella se lukko paikalle. Meidän ketjulukko on nyt tossa. Ja kun mä täältä toiselta kädellä painan jarrua ja toisella poljinta, niin lukko menee paikalle. Helpompi luonnollisesti tehdä ihan normaalisti jalalla painaen, mutta minun oli helpompi kuvata se näin. Nämä toimenpiteethän on luonnollisesti väliaikaisia, eli jos se ketju on tuolla lailla kärsinyt, niin se on parasta vaihtaa sitten uuteen, kun sä pääset kotiin, mutta näillä keinoin sä pääset sinne asti kaajamalla. Kiitos kun katsoit tämän videon, laita peukku, jos tykkäsit, että tästä oli hyötyä ja nähdään taas ensi videolla. Just rupesi sopivasti sateleen. Vielä siitä, että miten sä voit välttyä joutumasta tämmöiseen tilanteeseen, niin kaikkia hazardejahan ei voi estää eikä ennakoida, mutta todennäköisyyttä semmoiselle sä voit kyllä pienentää esimerkiksi käyttämällä laadukasta ketjua, seuraamalla sen kulumista, että sä vaihdat sen ajoissa uuteen. Ja sitten, jos sun pyörässä lähtee menee pois vaihteet säädöstä, niin puuttua siihen tilanteeseen, ettei siellä ole just joku korvake vääntynyt. Ylipäätään pidät pyörässä huolta, niin se todennäköisyys tämmöiselle pienenee.